Tervetuloa Parisuhdekerrostumia rakkauspodcastin pariin tänne Gili Travanganin Paratiisisaarelle. Tänään käsittelyssä on fyysinen ihmisyyden taso. Se on se tuttu taso 5 ihmisyyden tasosta ja meillekin niin kovin läheinen. Pohdimme kehollisuuden merkitystä hyvinvointiin ja parisuhteeseen. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa. Tänään puhutaan fyysisyydestä. Fyysinen parisuhteen taso. Kuinka tärkeä se parisuhteelle onkaan. Ja minä väittäisin, että sen merkitystä ei täysin ymmärretä eikä tunnusteta, eikä sen eteen tehdä parisuhteessa yhteisesti tarpeeksi töitä. Kehohan on sellainen instrumentti, mikä kuljettaa meitä läpi tämän koko elämän aivan syntymästä sinne kuolemaan saakka. Ja jo itsessään sen niin kuin oivaltaminen, miten tärkeä se meidän keho on, miten tärkeää sitä on vaalia ja miten tärkeää sitä omasta hyvinvoinnista on pitää huolta. Siinä on jo itsessään paljon miettimistä, mutta parisuhteen kannalta sitten, mitä pitäisit kaikkein tärkeimpänä tässä fyysisessä ulottuvuudessa? No ollaan täällä tuhansien temppeleiden maassa, niin kyllä se keho on kuitenkin se meidän kaikkein tärkein temppeli, joka pitäisi myös muistaa pitää kunnossa parisuhteen aikana. Ihmettelen kovasti sitä, että kun mennään parisuhteeseen, niin se oma fyysisyys tuntuu unohtuvan. Ja se kehokuva muuttuu ja se fyysinen olemus muuttuu. Miksi on näin? Sitä meidän on tänään tosi hyvä syytä pohtia syvästi. Niin, tosiaan ehkä kun muistelen ihan omaakin elämää ja niitä kaikkein kiireisimpiä vuosia, niin herkästi siinä kiireessä ruuhkavuosivaiheessa tulee sellainen tunne, että jotenkin niin kuin tulee siitä omasta kehosta ulos ja alkaa elämään niin kuin sen kehon ulkopuolella. Tällä tavalla ei varmasti tietenkään tapahdu kaikille, mutta miten sitä voisi estää? Minusta kaikki lähtee oman kehon kunnioittamisesta ja ymmärtämisestä, että se kokonaisvaltainen hyvinvointi, josta myökin tässä puhutaan, josta myö kuvaa parisuhteeseen piirretään, se lähtee omasta kehosta. Se ei ole pillereitä, se ei ole dieettejä, se ei ole mitään ihmeasioita. Se on jokapäiväistä liikuntaa, ravintoa, unesta huolehtimista, ihan elämän perusasioita. Sen takia tämä fyysinen taso on parisuhteessa äärimmäisen tärkeä. Kyllä, tuntuu, että välillä ihan unohdamme sen, että aistimme esimerkiksi kaiken ulkomaailman niin kuin kehomme kautta. Että se kaikki, mitä meihin tulee, niin tulee ikään kuin sen kehomme kautta. Tosi tärkeä instrumentti ja tosi tärkeä pysähtyä. Varmaan niin kuin juuri se läsnäolo siinä omassa kehossa ja siihen pysähtyminen on yksi semmoinen avain tähän kehollisuuden, niin kuin, kehollisuuden kokemuksen parantamiseen. Mutta entä parisuhteessa? Miten voisimme auttaa toinen toisiamme siinä kehollisuuden kokemuksessa, siinä kehollisen hyvinvoinnin polulla? Kosketus on todella tärkeä osa kehollisuutta. Kosketus on tärkeä osa sitä fyysistä. Se vuorovaikutus, kuinka sanomme, kuinka katsomme. Pelkästään se, kuinka katsot kumppaniasi, vaikuttaa hänen kehonkuvaansa. Katsotko hyväksyvästi? Kosketatko hellästi? Tuletko lähelle viipyillen? Kas sieltä syntyy jotain runollistakin parisuhteen. Wow. Parisuhteen ylläpidoksi ja sen oman kehonkuvan tunnustukseksi. Kyllähän me kasvetaan meidän kehonkuvaan toisten ihmisten katseitten alla. Ja se toisten ihmisten hyväksyntä meidän keholla on todella tärkeää. Ja tähän se parisuhde on kenties se tärkein elementti, joka voi joko hajottaa, tai sitten se voi ylläpitää, tai sitten se voi parhaimmillaan jopa eheyttää sitä omaa kehonkuvaa hyväksyvämmäksi. Tosi hyvin pohdittu. Tosiaankin varmaan on vähän yksilöllisiä eroja siinä, että miten hyvin on tullut lapsuudessa esimerkiksi hyväksytyksi ja miten hyvin on päässyt kosketuksiin sen oman kehonsa kanssa ja sitä kautta se oma
minäkuva voi olla hyvin erilainen. Ja tosiaan niin kuin sanoit, niin se läheisyys ja nimenomaan hyväksyntä kumppanilta niin voi olla hyvin korjaava kokemus. Kehonkuva. Miehellä ja naisella on kehonkuvassa varmasti hivenen erilaiset haasteet. Niin, naisen kehityskulku nuoruudesta aikuiseksi naiseksi ja lapsien saamisen vaikutus sitten vaihdevuosi-ikä. Naisella se on hyvin paljon muuttuvampi kuin miehillä. Mutta miksi meille miehille tuntuu käyvän myös samoin, että ei tämäkään ole sukupuolisidonnainen asia. Ihan yhtä lailla meillä miehillä tuntuu katoavan se yhteys omaan kehoon ja tulee se isimassu, joka on vaarallinen lihavuuden muoto, vaikka siitä niin humoristisesti puhutaankin. Niin sukupuolista riippumatta ne ruuhkavuodet, lastensaanti tuntuu haastavan sitä omassa kehossa olemista ja kehollista hyvinvointia. Varmasti usein on näin, mutta toisaalta se on omalla laillaan vähän niin kuin luonnollinen osa sitä esimerkiksi vanhemmaksi tuleminen kiireineen ja siinä on niin kuin vaiheita, että varmasti niin kuin se kehonkuvan normalisoituminen, muuttuminen on niin kuin luonnollinen osa sitä naiseutta. Ja miten tärkeää on ymmärtää parisuhteessa se kehonkuvan muuttuminen. Mitä pidempi parisuhde on, sitä enemmän se kehonkuva muuttuu. Kuinka upeasti pitkä parisuhde aina vanhuuteen asti haastaakaan sitä kehonkuvan muutoksen hyväksyntää, joka on, kuten sanoit, täysin luonnollinen osa ihmisyyden kehitystä ja nimenomaan se vaiheilu, vaikka kehon muodon muutokset, painon muutokset eri elämänvaiheissa. Ne voidaan ottaa myös luonnollisena osana kasvua ja kehitystä, kun se iso kuva pysyy tasapainossa. Aina ei varmasti ole helppoa hyväksyä sitä kumppanin muutosta. Esimerkiksi aika yleinen ilmiö ilmeisesti maailmalla ainakin on se, että miehet herkästi sitten vaihtavat hieman nuorempaan kumppaniin, kun se aiempi kumppani alkaa ikääntymään. Minkälaisesta ilmiöstä tässä sinun mielestä on kysymys? Minun mielestä siinä on kyse oman ikääntymisen hyväksymättömyydestä. Minun mielestä siinä on taas yksi heijastus omasta kehityskohdasta vastakkaiseen sukupuoleen, siihen kumppaniin. Hyvin usein, valitettavan usein parisuhde on niiden oman kehonkuva puutteiden ja haasteiden ja sen hyväksymättömyyden heijastuspintaa. Me heijastetaan sitä omaa hyväksymättömyyttä toiseen kumppaniin. Ja tässä on minun mielestä kyse siitä, jos etsii aina sitä nuorempaa, niin ei oikeasti hyväksy sitä omaa kehoaan semmoisena ikääntyvänä kuin se on. Ja tässä olisi tosi tärkeää muistaa se, että kumppania olisi ehkä hyvä etsiä sieltä omalta tasolta, mutta mikä se oman kehonkuvan taso onkaan, niin siinä se vasta onkin se haaste ja kysymys. Ja voiko siitä edes puhua? Niin, eli pitkä parisuhde on ikään kuin myös sen oman kehon hyväksymisen niin kuin mittari. Hyvä työkalu siihen työstää sitä oman kehon hyväksymistä. Ja parisuhde yleisestikin ottaen on todella hyvä työkalu oman kehonkuvan hyväksymiseen. Se sama kumppani, joka parhaiten tuntee meidät, katsoo meitä joka päivä, meidän muuttuvaa kehoa. Ja parhaimmillaan peilaa sitä, että kuinka myö puhutaan omalle itselle. Jos eheytymistä miettii, niin kehonkuvassa todella tärkeää on se, että kuinka sille omalle itselleen, kuinka sille omalle keholleen puhuu, kun katsoo peiliin, kun aamulla herää ja kun illalla käy nukkumaan. Rakastaako omaa kehoaan ehdoitta, puhuu sille kauniisti vai tuomitseeko se sen ja kiinnittää siihen hankalia tunteita, riittämättömyyttä ja hyväksymättömyyttä. Toi on hyvä sellainen tarkastuspointti. Eli mieti, mitä ajattelet, kun katsot itseäsi aamulla peiliin. Kehohäpeä. Me ollaan tälläkin reissulla käyty painavia keskusteluja kehohäpeästä. Ja kun se häpeä on yksi niitä voimakkaimpia tunteita narsisminkin taustalla, häpeää me viimeiseen asti koitetaan välttää kokemasta. Ja jos se häpeä linkittyy meidän kehoon, niin kuin se hyvin usein tekee, niin se on todella voimakas vaikutin
myös parisuhteen kannalta. Kyllä, ja sitä voi olla tosi monen tasosta, että ihanhan vaan sellainen ajatus, että minulla on liian lyhyet silmäripset ja haluan ripsen pidennykset. Sekinhän voi olla kehohäpeän ilmentymä, vai voiko? Voi. Kaikenlainen kehonmuokkauksen tarve on minun mielestä merkki kehohäpeästä. Et jos haluat suurentaa rintoja, laittaa huulia vähän töröilleen ja kiristää vähän mahanahkaa, niin siitä vaan, jos se kehohäpeä ei ole siellä taustalla vaikuttamassa. Ja kyse on vain puhtaasti elämänlaatua parantavasta asiasta, ei minkään hankalan tunteen väistämisestä. Niin, tuo on varmaan sellainen kysymys, että voiko olla sitä sellaista tarvetta ilman sitä kehohäpeää, mutta sitä ei välttämättä tunnisteta ja hyvin niin kuin harmittomia asioita. Jos puhutaan vaikka meikkaamisesta yleisesti ottaen, kaunistautumisesta, niin kyllähän se raja on hyvin häilyvä. Ja varmaan se on niin kuin jokaisen itse tunnusteltava ja pohdittava, mikä on se motiivi. Esimerkiksi vetää kauniit vaatteet ylle. Nimenomaan. Ja ihana kun olet tänään täällä ilman meikkiä, niin tälleen luonnollisesti haastat itseäsi kamera eteen, kun se tuossa aivan naama edessä on. Ja podcastissa, jolla on toivottavasti mahdollisimman paljon katsojia katsomassa sinun kehoa, joka puhuu toisten ihmisten kehoista. Ja tässä on esimerkiksi yksi edellisjaksossa puhutusta somen mahdollisuuksista, että sen oman kehonhäpeän yli voi päästä sillä, että postaa kehostaan hyväksyviä postauksia someen, koska jokainen keho on omalla tavallaan kaunis ja virheetöntä kehoa ei ole olemassakaan, jos sitä virheiden kautta lähtee katsomaan. Kauneinkin ihminen omasta mielestään jostain kohdasta viallinen, mutta sitten se aivan tavallinen ihminen, joka siinä normaalissa kehossaan läsnä on todennäköisesti se kaikkeista onnellisin ihminen. Se on jännä, mistä se löytyykin aina meistä se halu, että meidän pitäisi olla jotenkin toisenlaisia. Niin kuin tuossa rannalla pari päivää sitten tuli paikallinen nainen vastaan, joka näytti tätä mun ihoa ja sanoi, että hänkin haluaisi olla tällainen vaalea ihonen. Että aina me vaan jotenkin halutaan sitä, mitä me ei olla. Tätä meidän olisi hyvä tutkia. Sen takia tästä kehohäpeästä tässäkin puhutaan, että me tunnistettaisiin sitä paremmin. Kaikki sen salakavalat ilmenemismuodot. Pohdittaisiin sitä, että mikä estää hyväksymästä meidän kehoa sellaisena kuin se on. Ja sitten tässäkin on kuitenkin muistettava se, että kyllähän se terveellinen, hyvinvoiva keho, niin ei se ole valtavan ylipainoinen. Eli kyllähän tänä päivänä myös kehonkuvaan liitetään epätervettä hyväksyvyyttä. Ei sairaalloista lihavuutta, metabolista oireyhtymää. Ei sitä kehokuvalla hoideta, vaan sitä hoidetaan huolehtimalla siitä omasta painosta, johon on monia hoitokeinoja tänä päivänä. Mutta ihan kehokuvasta sinänsä, niin sehän on varmasti sellainen matka, mitä me niin kuin kaikki käymme ihan sinne vanhuuteen asti, koska se on alati muuttuva. Joudutaan tekemään eri elämänvaiheessa töitä eri tavalla sen kanssa. Siinä on sellainen tehtävä meille, jonka kanssa saadaan varmasti painia koko loppuelämän. Minä väittäisin, että kehohäpeä on ihan kaikilla ja me saadaan koko elämämme ajan työstää sitä eri elämänvaiheissa. Tulee erilaisia asioita esiin. Onko sulla, onko sulla kehohäpeää? Koetko sinä sitä? Kyllä sitä on ollut eri elämänvaiheissa erilaista. Ihan pienenä ennen koulua minut ympärileikattiin. Minulle tuli erilainen penis kuin muille. Aivan valtavan syvä kehohäpeä hyvin intiimissä asiassa, josta minä sain kasvaa yli. Sitten yläasteella tytöt sanoivat, että minun korvat on vähän isot. Sitten minä rupesin sitä pohtimaan. Aina on ajatellut, että minun nenä on vähän iso. Ja en ole se komein. Ja varmaan sitä siellä on ja sitä saa työstää. Mutta koko ajan se on heikompaa ja se rakkaus omaa kehoa kohtaa vahvempaa. Miten sinulla? Minkälaista se sinulla on? No, minä jotenkin, mä oon lähtenyt tosi kaukaa, eli oman kehon hyväksymisen matka on ollut tosi pitkä. Ja
viihdyn hyvin omassa kehossani tällä hetkellä ja olen siitä ihan kiitollinen. Mutta minusta on hyvä katsoa niin kuin taaksepäin. Meillä on kaikilla haasteita siinä murrosiässä, ehkä nuoruusvuosinakin vielä koemme hyvinkin suurta epävarmuutta. Katsoa taaksepäin sitä matkaa, minkä on jo kulkenut ja tavallaan antaa ymmärrystä sille, että miten tämä elämä on niin kuin prosessi tämänkin suhteen ja tavallaan hyväksyä se, että sitä työtä on vielä edessäkin päin. Muistakaa, että tätä elämää eletään tämän kehon kautta, ei älylaitteiden kautta. Yhteinen liikunta. Mikä sen merkitys parisuhteessa on? Mikä sen parempaa, tehokkaampaa fyysisen parisuhteen tason huoltoa on kuin yhteinen liikunta? Meillä on kaikilla lahja liikkua. Me emme ole neriraaja halvautuneita. Meillä on kaikilla kyky liikkua omalla tavalla. Maratoni kovalla alustalla ei ole kenenkään nivelille erityisen hyvää, mutta kävely metsässä laskee kaikkien stressitasoa. Miksei sitä tekisi yhdessä kumppanin kanssa? Ja liikuntatapoja on yhtä monta kuin on ihmisiä. Niin me ajatellaan tätä aivan liian kapeasti. Ja mielestäni tuossa aikaisemmassa jaksossa hienosti sanoit, että toteutetaan molempia unelmia. Ja minä jatkaisin sitä niin, että tullaan toista puoleen väliin vastaan. Ja siinä yhteisessä liikunnassa olisi tosi hyvä tulla toista puoleen väliin vastaan. Jos toinen tykkää toisesta, toinen tykkää toisesta, etsitään sitä puolesta välistä. Käydään vierailemassa siellä toisinkin liikunnan parissa. Ja kyllä minunkin varmaan sinne tanssitunnille pitäisi jonkun kanssa lähteä. Kyllä. Ja aina liikkujat, parit ei ole samalla tasolla siinä liikkumisessa. Me tehtiin tänä aamuna lenkki sillä tavalla, että sinä juoksit saaren ympäri ja minä tulin pyörällä. Tämmöinenkin on mahdollista. Liikkumisessa siitä tulee joskus vähän suorittamista. Mistä se tunnistaa, että liikunnalla on hyvä tekevä vaikutus? Milloin se menee suorittamisen puolelle? Onpa tärkeä nosto. Todella tärkeä nosto, koska minullakinhan on se suorittajaliikkujan historia. Siinä vaiheessa, kun lapset kysy triathlonia harrastavalta isiltä, että miksi isi enemmän liikkuu kuin meidän kanssa, niin se osui jonnekin tosi syvälle ja siitä lähti muutos vähemmän suorittavaan liikuntaan, semmoisen hyväksyvämpään liikuntaan. Minä väitän, että meidän keho kaipaa liikuntaa joka päivä. Meidän luusto kaipaa liikuntaa, meidän lihakset kaipaa liikuntaa, meidän aivot kaipaa liikuntaa, koska iso osa meidän aivoista ohjaa meidän liikettä. Ja meidän aivojen hyvinvoinnille myös mahdollisimman monipuolinen liike, niin kuin esimerkiksi se tanssi, on todella hyvää. Sen suorittamattomuuden tunnistaa siitä sisäisestä joustavuudesta. Et siinä vaiheessa, kun on pakko liikkua jollain tietyllä tavalla, niin kannattaa kysyä itseltään, että miksi juuri tämä tapa on mukaan se ainut oikea, kun niitä on miljardeja muitakin tapoja. Miksi en liikkuisi muulla tavalla? Koska se semmoinen joustavuus on ehkä, mikä tasapainottaa sen liikunnan irti siitä suorittamattomuudesta, vai mitä sinä ajattelet? No, mä ajattelen, että suorittaminen voi olla yksi tapa, mutta sitten voi olla tämmöinen sisäinen vaatimus. Eli jotenkin me vaadimme keholtamme sitä suoritusta, sitä liikuntasuoritusta. Et yksi semmoinen ehkä checkpointti voisi olla se, kun sä liikut, niin tunnetko sä sitä hyvää oloa siinä liikkeen aikana vai mietitkö sitä, että olisit jo perillä? Tai mietitkö sitä, että kun tämä liikuntasuoritus jo tehty? Vai pystytkö niin kuin nauttimaan sitä liikkeestä sellaisena? Tuohan on ideaalitilanne, mutta kyllähän lenkille täytyy lähteä tai uimaan tai liikkumaan tai tanssitunnille tai metsään kävelemään myös silloin, kun on väsynyt. Ja oikeastaan varsinkin silloin. Mutta pitää osata vaan laskea sitä suoritustasoa, että ei silloin vaatia itseltään. Riittää, että menee sinne metsään, on ja hengittelee, kävelee rauhassa ja tulee 3 vartin päästä takaisin. Voi huomata, että se stressitaso on laskenut. Et kyllähän liikunnassa joutuu myös itseään haastamaan. Ja minä väittäisin, että yksi helpoin tapa psyykkisen resilienssin kasvattamiseen on haastaa itseään liikunnassa aina sinne tuskaan asti, koska kun me haastetaan meidän kehoa,
niin me joudutaan samalla harjoittamaan meidän aivoja kohti semmoista kuormitusta kestävää olotilaa, josta on sitten hyötyä elämän muissa henkisen ja psyykkisen tason haasteissa. Joo, mä huomaankin, että mä käyn itteni kanssa välillä sisäistä dialogia, että mä niin kuin houkuttelen itteni lenkille tai salille sillä, että mä lupaan, että saa ottaa rauhallisemmin. Että ei ole pakko tehdä kovaa treeniä, jos ei jaksa. Ja sitten kun sinne saa lähettyä, niin siitähän voi tullakin ihan millainen treeni vaan. Just näin. Ja esimerkiksi juokseminen on tyypillinen asia, mitä ihmiset vihaa sen takia, koska siellä on liian kova sisäinen vaatimus. Juostaan liian kovaa. On upeata nähdä ihmisiä, jotka hölkkää ihan kaikessa rauhassa. Ne liikkuu, ne on päättänyt lähteä ulos. Ja miekin on opettanut monta ihmistä juoksemaan riittävän hiljaa. Ja sieltä syntyy semmoista flowta, hyvää oloa, jota pystyy jatkamaan pitempään ilman, että se suorittajan riittämättömyys, epämiellyttävyys aktivoituu. Tosi hyvä pointti tuommoinen niin kuin itsensä houkuttelu liikuntaan kevyemmällä vaihtoehdolla sillä, että ei tarvitse tehdä niin kovaa. Riittää tänään ihan vaan, että liikkuu. Tai mä vaan käväsen. Sekin on hyvä. Hei, kun sä oot ainakin joutunut opettaa itsesi myös juokseen tosi hiljaa, kun käydään yhdessä juoksemassa, niin sitten sä joudut sitä treenaa. Paljon olen sitä tehnyt ja huomannut, että oikeastaan se hiljempaa liikkuminen, hiljempaa juokseminen kehittää vaikka niitä kestävyysominaisuuksia paremmin, koska kyllä siitä liikunnasta pitäisi olla 80% kevyyttä ja palauttavaa ja vain 20% saisi olla kovatehosta ja tämän päivän suosikki CrossFit tai erilaiset ryhmäliikuntamuodot, ne on valitettavasti teholtaan liian kovia ja ne ei ota huomioon tätä näin, että suurin osa sitä liikunnasta pitäisi olla just tuommoista houkuttelevaa, plempeitä, matalatehosta, matalalla sykkeellä tehtävää, pitempikestosta, jossa keho hengittää ja mieli hengittää. Ja pariskunnille on tosi tärkeää, kun ottaa huomioon kuitenkin ihan tällaiset fyysiset ulottuvuudet, niin molemmilla olisi myös joko sitä omaa liikuntaa, jolloin pääsisi kehittämään sitä omaa tasoa. Tai sitten tehdään sellaisia yhteisiä lajeja, missä molemmat saa kuormittaa itseään niin maksimaalisesti. Ravinto. Mikä merkitys sillä yhteisellä ravitsemuksella on elämän kululle ja terveydelle? Mä oon tuossa vastaanottotyössä noiden iäkkäiden ihmisten parissa huomannut monesti vähän nauranutkin sille, että ihmiset, jotka viettää vuosikymmeniä saman ruokapöydän äärellä, eli ovat tosi niin kuin pitkissä parisuhteissa, niin alkavat jotenkin muistuttaa toisiaan. Heillä on samanlaisia sairauksia, muitakin kuin elintapasairauksia, muun muassa Alzheimerin tautia, että monesti ne lääkelistatkin on sitten hyvin samanlaisia. Mistäköhän tämä voisi johtua? Eikö tämä ole minun mielestä osoitus ravinnon merkityksestä kokonaisvaltaisessa hyvinvoinnissa? Olet mitä syöt. Eikö se näy nimenomaan siellä ikäihmisten vastaanotolla se, että just se, mitä me syödään, muovaa meitä todella paljon. Että meidän pitäisi miettiä sitä enemmän tässä prosessoidun teollisen ruoan keskellä, kun sitä on niin valtavasti tarjolla, sitä vehnää ja sokeria. Kannattaako sitä syödä vai pitäisikö meidän panostaa siihen tuoreeseen, terveeseen ja ennen kaikkea monipuoliseen ravintoon enemmän, niin meidän hyvinvointikin monipuolistus. Kyllä se näyttäisi tosiaan olevan niin, että se vaikutus on sillä tavalla niin kuin kumulatiivinen. Että sillä ei varmaan niinkään ole merkitystä, mitä niin kuin ajoittain tai hetkittäin syöt, vaan siinä mikä on se sun arkiruokailutottumus, mikä on se pääasiallinen ravintosisältö, mitä siellä jokapäiväisessä elämässä sitten nautit. Ja tosiaan pariskunnat siinä saman kattilan ääressä niin syövät hyvin homogeenista, ravintosisällöltään homogeenista materiaalia ja se kyllä näkyy sitten joskus jopa ihan ulkonäössä. Ja kyllähän elämästä pitää nauttia ja kyllähän yhteiset ravintolanautinnot, ruokanautinnot on tärkeä osa parisuhteen kirjoa ja sitä yhteistä kokemusmaailmaa. On todella hienoa, kun voi jakaa hyviä ravintohetkiä. Vaikka meidän tämä aamupala
tuolla valkohiekkaisella rannalla Turkoosin meren äärellä, niin olihan se yksi elämän upeimpia hetkiä. Ja oli upeaa, kun pystyi jakamaan sen jonkun kanssa. Että jollakin muullakin on se samanlainen kokemus ja näkemys siitä, että mitä se elämä upeimmillaan on. Ja siksi minä suosittelenkin ihmisille herkkupäivää, että kun meillä tänä päivänä se herkuttelu on mahdollista joka päivä, kun sitä herkkua on tarjolla ja kohtalaisen edulliseen hintaan. Mutta että, niin kuin sanoit, että ei se hetkittäinen, jos yksi herkkupäivä viikossa, niin se ei pilaa sitä kokonaiskuvaa, jos nyt 6 päivää viikosta on muuten tasapainossa. Säännöllinen ateriarytmi, hyvä aamupala, runsas lounas ja sitten se syömisen vähentäminen iltaa kohti. Minun mielestä terveellinen ravitsemus ei ole kauhean monimutkaista, mutta miksi se ruoka tuntuu olevan ja se syöminen niin iso haaste meille nykyihmisiin? Kyllähän se varmaan on sitä tunnesyömistä. Eli ensinnäkin varmaan syödään paljon ajattelematta, että syödään. Eli tehdään samalla jotain, ehkä ei enää niinkään lueta lehtiä, vaan selataan sitä kännykkää ja ollaan jotenkin muualla kuin siinä ruokailuhetkessä. Ihan yksinkertaisesti ei saada sitä aistinautintoa. Ja kun me ei saada sitä aistinautintoa, niin keho ei jotenkin tule kylläiseksi. Ehkä näin. Tai sitten mä oon miettinyt sitä, että voiko yleisyöminen olla läheisyyden puutetta? Voiko siellä olla sellaisia niin kuin muita perustarpeiden vajeita, joita sitten yritetään kompensoida syömällä? Olen jotenkin ainakin huomannut, että mun herkkuhimo on vähäisempää silloin, kun ollaan enemmän yhdessä. Onpa tärkeä näkökulma. Mielihyvähormonit, jos niitä saa läheisyydestä. Onko se, että meidän yhteisöllisyys isommassa kuvassakin vähenee? Aiheuttaako se sitä, että syödään enemmän? Mitä tärkeää olisi se yhteinen ruokahetki päivässä, siinä se jaettu. Siinä se ravinto on tärkeässä roolissa, mutta onko se jakaminen ihan yhtä tärkeässä roolissa, että tullaan yhteen, tullaan kuulluksi, nähdyksi toinen toisillemme sen ruoan äärellä. Ja miten tärkeää onkaan kiittää siitä ruoasta, olla siitä avoimesti kiitollinen. Että onko meidän ruokasuhde kenties etääntynyt, kun me ei enää kasvateta meidän omaa ruokaa, me ei käydä sitä poimimassa metsästä, ei metsästetä, niin meillä on hyvin erilainen suhde ruokaan, kun me käydään sitä kaupan hyllyltä ja sitten me vielä syödään sitä tiedostamatta, läsnä olematta. Me on miettinyt, että onko ravintoköyhä ruoka yksi syy siihen, että meidän on vaikea kontrolloida kaloreiden määrää. Myös syödään prosessoitua ruokaa, valkoista vehnää, valkoista sokeria suhteettoman paljon. Ja onko meidän kehomme niin viisas, että se tunnistaa, että nyt me ei saada tästä riittävästi suojaravintoaineita ja se kehottaa syömään tätä enemmän? Vai onko se meidän luolamiehen syvemmät aivojen osat, jotka kehottaa syömään nimenomaan tällaista niin kuin kalorimitassa ravintorikasta ravintoa mahdollisimman paljon niiden haastavien aikojen varalta, että onko se nimenomaan se tiedostamattomuus, johon viittasit, mutta semmoisilla niin kuin erilaisilla tasoilla kuitenkin se suurin syy siihen, että onko tässäkin se meidän ajattelun taso se ratkaisu, että me syödään enemmän järjellä ja vähemmän tunteella. Niin, eli syömisestä on tullut liian helppoa. Varmasti jos ravinto pitäisi metsästää, niin söisimme taatusti vähemmän. Mutta mä näkisin, että siinä on se kokonaisuus. Että jos jollakin tarvealueella on niitä puutteita, niin sitten sitä kompensoidaan jollakin toisella. Syöminen on hirveän helppo tapa saada sitä mielihyvän tunnetta, jos ei esimerkiksi ole sitä kumppania siinä lähellä, joka voi tarjota sitä läheisyyttä. Niin, minä kyllä uskon siihen, että tämä sinun 5 ihmisyyden tason teoria pätee myös tässä ravitsemusasiassa. Voi olla niin, että kompensoimme syömisellä jonkun toisen tason puutteita. Juuri näin. Kenties se kokonaisvaltaisempi ihmisyyden lähestyminen, vaikka näin 5 ihmisyyden tason kautta, auttaisi meitä ymmärtämään omaa syömistämme paremmin. Ja muistetaan kuitenkin, että kaikkihan ei ole ylipainoisia. Niitä ilmentymiä voi olla sitten myös toiseen suuntaan. Juuri näin. Ja aivan samalla tavalla
ne 5 ihmisyyden tasoa, niin niiden mahdolliset epätasapainot voi olla siellä taustalla. Uni, lepo ja palautuminen. Mitenkäs nämä liittyy parisuhteeseen? Eihän parisuhde voi hyvin, jos me ei huolehdita meidän palautumisesta, levosta ja unesta. Me ollaan ihmisinä rajoinemme ja unen tarpeemme, levon tarpeemme kanssa myös siinä parisuhteessa. Sen kunnioittaminen on todella tärkeää ja tässäkin se ajankäyttö ja samanlainen rytmi, yhteinen kunnioitus siihen, että me ollaan ihmisiä parisuhteessa ja voidaan hyvin silloin, kun me huolehditaan palautumisesta, auttaa meitä tasapainoon. Joo, ja pareilla voi olla hyvin erilainen tarve esimerkiksi unelle. Toinen pärjää vähemmällä unella, toinen tarvitsee sitä enemmän. Miten tässä tasapainoilla? Tuo on todella haastava parisuuden asetanta, jos toinen on iltaihminen ja toinen on aamuihminen. Ja sitten jos on vielä vuorotyö, niin kyllä ne on pariterapeutillekin niitä hankalimpia tilanteita löytää sitä yhteistä aikaa. Siinä se kalenteriharjonta erityisesti korostuu. Kaikkihan me ollaan erilaisia. Me ollaan eri rytmisiä, me reagoidaan eri tavalla. Sitä yhteistä on löydettävä sieltä yhteiseltä alueelta. Vaikka meillä olisi erilaiset rytmit, toinen pärjäisi vähemmällä. Eihän se ole toiselta pois, jos toinen nukkuu enemmän. Toinen pärjää vähemmällä unella. Se erilaisuuden hyväksyntä tässäkin asiassa ja ennemminkin se erilaisuuden näkeminen rikkautena eikä uhkana voi auttaa hyväksymään sitä erilaisuutta tässäkin asiassa. No entäs sitten stressinhallinta? Miten me voisimme paremmin tukea toinen toisiamme siinä? Kylläpä nostitkin taas tärkeän teeman esille, stressinhallinta parisuhteessa ja kuinka pariskunnan puolisot voisivat toisiaan tukea stressin hallinnassa. Voisi kysyä, että mahtuuko se stressi parisuhteeseen. Jotenkin tuntuu, että kun se meidän psyykkinen resilienssi laskee, niin tuntuu, että sitä stressiä mahtuu vähemmän myös sinne parisuhteeseen. Jos me ei pystytä hallitsemaan elämää ihan normaaleinen vastoinkäymisineen, vaan me masennutaan ja tarvitaan yhä enemmän niitä mielialalääkkeitä, niin kyllähän se heijastuu aina myös parisuhteisiin. Että ehkä se toleranssi siellä parisuhteessakin on laskemassa. Toivottavasti ei. Ja tässä on se ratkaisu tuohonkin asiaan. Se iso kuva on se meidän kyky ottaa elämän erilaisia tilanteita, muuttuvaa elämää vastaan, elämän stressiä ja haasteita. Se ratkeaa katsomalla sitä parisuhdetta 5 parisuhteen tason kautta. Ihan niin kuin sitä ihmisyyttäkin se 5 ihmisyyden tason kautta. Näkemällä siellä ne epätasapainotekijät. Niinhän myökin keskustellaan meidän parisuhteesta, meidän yhteisestä ajasta, meidän kuormitustekijöistä, stressistä. Me pohditaan sitä työtä. Me pohditaan niitä meidän lapsuuden psyykkisiä tekijöitä. Me pohditaan palautumiskeinona sitä liikuntaa, sitä omaa aikaa siinä kiireisessä arjessa, mihin väliin myös se laitetaan. Se on se kokonaisuus, joka auttaa siinä stressinhallinnassa. Ja tärkeää on järjestää sitä aikaa. Kyllä pariskunnat voi toisilleen järjestää sitä aikaa siihen palautumiseen. Vai mitä sinä olet mieltä? Niin, mä näkisin, että joustavuus. Että on hyvä ymmärtää se, että mikään niin kuin aikakausi tai jakso elämässä ei kestä ikuisesti. Voi olla sitä hyvinkin stressaavaa aikaa, jolloin voi olla, että sellainen niin kuin antamisen ja saamisen tasapaino muuttuu tilapäisesti ja joustetaan, tuetaan, kannustetaan ja sitten taas tilanne voi palautua. Mutta kyllä se on myös sen kumppanin tehtävä sitten haastaa sitä puolisoa pohtimaan, mihin suuntaan on elämässä menossa. Ja tuo on nimenomaan sitä, että onhan se haastaminenkin stressaavaa. Kysehän on siitä, että kyllähän meidän täytyy kestää sitä. Parisuhdehan on yksi stressin lähde.
2 ihmistä yhdessä on hetkittäin haastavampaa kuin 1 ihminen yksin. Et pitäisi ymmärtää, että parisuhdekin on resilienssin kasvatusta. Se on stressinsiedon kasvatusta ja se tarjoaa tukialustan, se tarjoaa kompensaatioalustan, se tarjoaa vuorovaikutuksellisen purkualustan, niin kuin myökin voidaan puhua ihan mistä vaan, kaikista asioista. Ja me todellakin haastetaan toinen toisiamme rohkeasti miettimään, että hei, tiekin sanot usein, että Kimmo, mietitkö, miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Ja minä myönnän, että kyllä olen pilannut kalenterini tekemällä kuukauden töitä putkeen ennen tätäkin reissua. Ja se ei ole hyväksi minulle, eikä myöskään sille yhteiselle ajalle. Tämähän on jatkuvaa tasapainoa, ja sehän tässä hienoa onkin, että ei yhtä oikeaa ratkaisua ole olemassa. Jokaisella on ne omat tavat hallita sitä stressiä, mutta jokainen on kuitenkin näiden fyysisen parisuhteen tason reunaehtojen vanki, levon, unen, ravinnon, liikunnan kautta. Me ollaan ihmisiä toinen toisille. Lepo. Kuinka usein me uhrataankaan se lepo milloin millekin. Netflix-sarjoille, somelle, myöhäisille jääkiekkovuoroille tai vaikka seksille. Parisuhteen huumalle alkuvaiheessa. Siinä tuntuu ihminen pärjäävän vähemmällä levolla. Miten yhteinen lepo, riittävä lepo turvataan parisuhteessa? Varmasti ymmärrys ja priorisointi. Tavallaan kun ymmärtää ne hyvinvoinnin kulmakivet, palautumisen, lepäämisen, riittävä unen merkitys. Kyllä se parisuhteessa aika äkkiä alkaa näkymään, jos toisella sitä univelkaa koko ajan kasvaa, alkaa tulemaan ärtysyyttä ja vaativuutta. Kyllä se on molempien etu, että molemmat saa riittävästi sitä unta. Kuinka monen parisuhteen ongelman taustalla onkaan se uupumus, väsymys, elämän kokonaiskuormasta, jota heijastetaan siihen lähimpään, rakkaimpaan kumppaniin. Minä nostan ainakin käden ylös virheen merkiksi. Minä olen siihen syyllistynyt ja tässäkin suhteessa paljon tasapainoillut sen kanssa, että kun minulla se mekanismi ainakin menee niin, että kun minä väsyyn, niin minä alan ajattelemaan sinusta negatiivisia ajatuksia. Minä alan ajattelemaan toisista ihmistä negatiivisia ajatuksia. Minä heijastan ajatuksin sen oman pahaoloni toisiin. Ja minä huomaan, että nyt minun pitäisi levätä. Ja tämän mekanismin tunnistaminen, että se suhtautuminen toisiin ihmisiin onkin kiinni omasta levon tarpeesta, niin auttaisi kohti sitä tasapainoisempaa parisuhteessa, auttaisi kohti sitä tasapainoisempaa parisuhdetta, jossa levätään riittävästi ja priorisoidaan se uni ja lepo parisuhteenkin hyvinvoinniksi. Tosi tärkeää, että olet oivaltanut. Toi on tosi iso asia ja ehkä se seuraava kuukausi siellä kalenterissakin sitten näyttää jo paremmalta. Rakastuminen fyysisessä tasossa. Mitä se tarkoittaa? No sehän tarkoittaa aivokemiaa. Rakastuminen on hyvin fyysinen kokemus. Niin kuin viittasin, että ihminen pärjää vähemmällä levolla, koska niin paljon hormoneita käytössä. Joskushan se on toki otettava takaisin. Rakastuminen on verrattavissa huumeiden käyttöön ja siihen saattaa jäädä koukkuun. Se on ihana kokemus, mutta kestävän parisuhteen kannalta ihastumiset ja rakastumiset saattaa olla isokin uhka. Meillä kuitenkin siihen on sellainen tarve, että kuinka me saataisiin itsellemme kyky rakastua meidän kumppaniin joka päivä tai joka vuosi yhä uudelleen, niin että me ei tarvitsisi hakea sitä uutta kumppania sen parisuhteen ulkopuolelta. Ja aina uudelleen ja uudelleen hakea sitä rakastumista uuden ihmisen kanssa. Niin, kyllä varmaan tuo rakastumisen mekanismi, joka on aika biologinen, niin on rakennettu turvaamaan sitä, että ihminen saisi sitten muun muassa sitä läheisyyden tarvetta niin kuin pitkässä aikajatkumossa. Ja varmasti tämä ymmärtäminen tässä on se avain.
nimenomaan sen tilapäisyys, tämän endorfiinin vaiheen ohimeneminen. Tärkeä ymmärtää. Ja varmaan myös tämä rakastumisvaihe on jollain tavalla evolutionaarisesti turvaamassa ihmissuvun jatkumista, kas siinä huumassa halutaan yhtyä ja saattaa uutta sukupolvea alulle. Siinä on jotain tämmöistä hyvin, jos puhutaan fyysisestä tasosta ja puhutaan rakastumisesta, niin siinä on jotain hyvin alkukantaista. Ja minä väittäisin, että se kestävämpi, pitempi parisuhde muodostetaan muiden ihmisyyden tasojen tasapainon kautta kuin tämän rakastumisen tässä fyysisessä parisuhteen tasossa. Niin, kyllä se jostakin on lukenutkin, että se rakastumisvaihe täytyykin olla ajallisesti rajattu, koska muuten me menehdyttäisiin nälkään, janoon ja limakalvon vaurioihin. Että tämä on myös evolutionäärisesti tärkeää, että se rakastumisvaihe on ajallisesti rajattu. Kiitos näistä pohdinnoista. Ihan valmiiksi ei olla tultu, mutta minä olen ainakin oivaltanut tässä jotain uutta tästä kokonaisuudesta. Minä olen nähnyt semmoisen pitkän jatkumon sieltä kehonkuvan muotoutumisesta lapsuudesta nuoruuden kautta aikuisuuteen, vanhuuteen. Minä olen nähnyt paljon sitä pitkän parisuhteen edellytystä, niitä kulmakiviä tässä fyysisessä parisuhteen tasossa, kuinka paljon on mahdollisuuksia. Miten upeaa on, että me jaetaan samoja harrastuksia. Me jaetaan samanlaiset ruokailutottumukset. Mitä harvinaista on, että kummallakaan ei ole allergioita. Että voidaan syödä kaikkea. Ei ole rajoituksia. Miten iso asia se on parisuhteessa. Koska moni joutuu enemmän tasapainoilemaan sen kanssa, että toisella on ruokarajoitteita eri tavalla kuin toisella. Saa olla todella kiitollinen kaikesta tästä. Totta kai tästä upeudesta täällä saa olla valtavan kiitollinen. Tästä jakamisesta saa olla valtavan kiitollinen ja nähdä sitä, että todellakin miten paljon itselläkin on sitä jatkuvaa tasapainon etsimistä sinne tasapainoon, kestävyyteen, sen parisuhteen taustalla. Myös tässä fyysisessä ihmisyyden tasossa. Niin, kyllä munkin mielestä tämä fyysinen taso on se, millä me ollaan esimerkiksi niin kuin kaikkein eniten samanlaisia. Että sellainen niin kuin harmonisuus muun muassa siinä yhdessä liikkumisessa on kyllä häkellyttävä. Joo, tämä on tosi hyvin kuvasit, eli tämä on ikään kuin sellaista jatkuvaa matkantekoa, sellaista niin kuin keinuvaa tanssia ikään kuin, kun me kehitytään koko ajan sen oman kehonkuvamme kanssa ja samalla saadaan niin kuin peilata toinen toisillemme sitä prosessia. Kiitos kun katsoit Parisuhdekerrostumien fyysisen parisuhteen tason jakson. Kiitos minunkin puolesta ja muista, että tätä elämää eletään tämän kehon kautta. Toivottavasti tulet mukaan vielä seksuaalisen parisuhteen tason käsittelyyn ja harkitse myös Rakkauden kasvuviikonloppua toukokuussa Viitakossa. Siellä on mahdollisuus käydä tätä matkaa 5 ihmisyyden tason kautta kohti rakkaudessa kasvua läpi. Kiitos Katja. Tämä oli antoisaa. Nyt ehkä terveelliselle lounaalle ja vähän liikkumaan, kenties snorklaamaan. Kyllä. Kaikkea hyvää rakkautta. Elää. Moi!